Onko tämä maailma aina ollut näin sekaisin? Mikä saa ihmiset tekemään kauheita asioita? Ei ole olemassa hyviä ja pahoja tai sankareita ja hirviöitä. On vaan tavallisia ihmisiä, jotka tekee kamalia asioita. Ja se vasta pelottavaa onkin. Ainoat, jotka ei pelkää, on ne, joita kuuluu pelätä. Ja pahinta on se, ettei kukaan ole sitä, miltä näyttää. Demokratian perusajatuksena on, että hallintovalta nousee kansasta ja toteuttaa kansan tahtoa. Tämä tarkoittaa mielestäni sitä, että meillä kaikilla on oikeus sekä samalla velvollisuus osallistua yhteisistä asioista huolehtimiseen. Oli sitten maatamme koettava talouskriisi tai globaalit ongelmat, joihin etsimme ratkaisua, niin menestyksen avaimet löytyvät meille suomalaisille ominaisesta luovuudesta, sisusta sekä ennen kaikkea yhteistyön voimasta. Ota vielä vähän. Korostaa kaikkien kansalaisten yhteistyötä paremman Suomen rakentamiseen. Tässä on sun eväät mukaan. Yes. Heippa! Mulla oli jokaisen pienen tytön unelma. Saada ihana perhe ja kaunis lapsi, omakotitalo esikaupunkialueella ja kaunis puutarha. Nyt mulla on ne kaikki. Eikä kukaan voi viedä niitä pois. Tämä menestys mahdollistaa että jokaisen hyvinvointi turvataan. Siksi olen ennen kaikkea tavallisen kansalaisen puolesta.
ajattelin laittaa lohta tänään syötäväksi, mutta Niko meneekin koulun jälkeen Janin luokse käymään, niin se ei tule syömään. Monelta sä pääset tänään kotiin? Ai taasko? Okei, mä jätän sulle jääkaappiin jotain, mitä sä voit sit syödä. Joo. Moi. Esikaupunkialue, vihreät nurmikot, naapureiden iloiset tervehdykset, hienot autot ja nauravat lapset. Kaikki näyttää niin täydelliseltä. Koska täällä asuu parhaat valehtelijat. Etupihalla ja seinien sisällä on täysin erilainen maailma. Naapurista, jonka luulit tuntevasi, paljastuu odottamattomia asioita. Kaikki tietävät toistensa asiat, mutta kukaan ei oikeastaan tunne ketään. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. It's my own desire. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Homma hoidettu. Selvä. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to fade it. Everybody wants to rule the world. Everybody wants to rule the world. Everybody wants to rule the world. Että yhteisen ja yksilön
Tämä menestys mahdollistetaan sillä, että jokaisen hyvinvointi turvataan. Siksi olen ennen kaikkea tavallisen kansalaisen puolesta puhuja. Olen itsekin lähtenyt vähän Pelkkiä valheita. miten merkittävää valtion ja yhteisön tuki on ollut. Ai moi. Moi. No mites bisnekset? Hyvinhän ne pyörii. Mitäs sulla työt? No kyllähän tuolla aikaa tappaa. No mikäs siinä sitten? Keikalle menossa vai? No tässä kävelyllä. Mites sun mummo? No, ihan hyvin. Ainakin paremmin. Sen pitäisi taas ensi viikolla päästä sairaalasta. Okei, no hyvä kuulla. Mut hei, nähdään taas. Joo, nähdään. Lapsille hirviöt löytyy sängyn alta. Aikuiset taas ajattelee niiden löytyvän pään sisältä. Mun hirviö asui mun kanssa ja kasvatti mut. Vois ne vähän lopettaa tätä juomista. Mitä sä oot muuta? Ihan oikeesti. Synnytäänkö me pahoiksi vai onko se jotain, mitä me opitaan? Niin. Sulle uusi keikka. Selvä. Uskon, että pienen kansakuntamme vahvuus on kaikkia ihmisiä koskeva tasa-arvoinen kohtelu. Me emme ole luokkayhteiskunta. Kaikille kansalaisille kuuluvat samat oikeudet ja mahdollisuudet syntymästä tai sukupuolesta riippumatta. Paljosta vetoa, että puolet tostakin on valheita. Tuossa naisissa on jotain niin hämärää. Usko pois, mä vainuun nää jutut. Ja mä tulen olemaan se, joka paljastaa kaiken. Onko sulla jo juttu? Ei vielä, mutta mä laitoin Nellin asialle. Katos, jossain piilee aina skandaali. Jossain on aina joku, joka haluaa päästä kertomaan siitä. Ei ollut edes vaikea löytää Koivurannan sisäpiiristä joku, joka on valmis kivasta rahasummasta pettämään luottamuksen. Koivurannan kampanjapäällikön assistentti. Nelli on tapaamassa sitä just. Silloin kuulemma hyvä skuuppi. Katohan Emmi. Julkikset ja poliitikot ja tavalliset ihmiset. Kaikki on samanlaisia. Kaikki esittää jotain ihan muuta kuin ne oikeasti on. Eikös toi ole aika pessimistinen näkemys? Kun oot vähän pidempään tällä alalla, niin sit säkin rupeat ajattelemaan samoin.
Sanoppa, jos sä voisit tehdä ihan mitä tahansa laitonta ilman, että jäisit kiinni, niin mitä sä tekisit? Varmaan ryöstäisin pankin. Kato, sä sanoit ton varmaan vitsillä, mutta oot joskus ajatellut asiaa, vaikka et ikinä tekis mitään sellaista. Onks mä oikeassa? No, kyllähän sitä rahahuolien takia ajattelee vähän monenlaista. Niinpä. Ja kaikkien elämässä on ihmisiä, jotka olisivat jo menneet, jos katsotaan pois. Kaikkihan esimerkiksi vihaavat pomojaan, eikö? Aika monet varmaan. Meillä on tässä maailmassa lakeja ja sääntöjä ja kaiken maailman uskonnollisia oppeja, jotka on tarkoitettu pitämään ihmiset kurissa. Silti paljon asioita tapahtuu. Oikeasti niitä tapahtuu vielä paljon enemmän kuin saadaan koskaan tietää tai voidaan kuvitellakaan. Ihmiset kyllä esittää hyvää, mutta suljettujen ovien takana voi tapahtua ihan mitä tahansa. Niin se on. Oli mullakin joskus usko ihmisiin, mutta todellisuus on se, että tilaisuuden tullen ihmiset vaikka syö toisensa. Nelli, sait sen jutun? Loistavaa. Kiitti. Musta tuntuu, että mä sain just meidän seuraavan kansijutun. Ihmiset huijaa, varastaa ja tappaa kuin eläimet, mutta ilman mitään arvokkuutta. Se on totuus, jota uutiset joka päivä kuuluttaa ja josta lehdet kirjoittaa. Me ollaan pelkkiä raakalaisia. Moi. Moi. Mitäs sait? Tää on Koivurannan kampanjapäällikön tietokoneelta kopioitua materiaalia. Joka riskeeraa Koivurannan kampanjan. Riskeeraa Koivurannan uran ja pistää sen vankilaan. Loistavaa. Kuten aina, totuus paljastuu. Päivää. Ai, päivää. Samettiruusuja, kun istut. Joo, niitähän tässä. Näyttää vähän siltä, että et ole laittanut niitä ihan oikein. Anteeksi, kuinka? Sinne pitää ensin laittaa sorakerros alle ja sitten multaa päälle, jottei vesi jää seisomaan sinne juurteen. Kiitos vinkistä, joo. Se on vaan semmonen hyvä miksi. Taas oli muuten äitisi aamulla televisiossa. Joo, niin oli. On siinä hieno nainen. Minä ainakin aion äänestää. Piristävää saada vaihteeksi rehellinen poliitikko, joka ajaa oikeita asioita. Saan kuulla samaa lähes joka päivä. Ihmiset tulee mun luo kertomaan, miten mahtava mun äiti on, jos ne vaan tietäisivät totuuden. Missä sä oot? Kello on 12:30. Sua piti tulla auttaa mua. Ai miten niin et tuu? Sähän lupasit. Mikä työkeikka? Okei. Joo. Okei. Moi. Taasko sä oot menossa? Mä joudun aina olemaan täällä yksin. Mä oon sun tytär, et sä yhtään välitä musta. Minä. Ajattelet sä koskaan yhtään muuta kuin itseäsi? Mä oon yksin kasvattanut, vaatettanut, ruokkinut sut. Sulla on kaikki hyvin. Mitä muuta sä nyt voi enää tarvita ja toivot? Mä haluan äidin. Mulla ei ole nyt aikaa tähän. Jutellaan tästä myöhemmin. Eihän sun koskaan ole aikaa mulle.
on pakko lähteä, tuli kiireellinen kokous. Sä et voi. Jos sä nyt lähet, mä en luota suhun enää ikinä. Mä en voi tälle tilanteelle mitään. Nää on mun häät! Sun isäshän oli myöskin poliitikko. Ja nyt äitisi on noin menestynyt. Ihailet häntä varmaan suuresti. Eivätkö lapset usein seuraa vanhempiensa jalanjälkiä? Me ei olla oltu erityisen läheisiä koskaan. Anteeksi, mun pitää nyt lähteä laittaa ruokaa. Hei hei. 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 Jaa. 3 jäi tekemättä. Saara Lepistö, Karita Koivurannan kampanjapäällikön assistentti. Ilmeisesti varasti arkaluontoista materiaalia sisältävän USB, eikä häntä ole näkynyt sen jälkeen. Sun tehtävä on hankkia USB takaisin ja pitää huolta, ettei sen tiedot joudu väärin käsiin. Keinolla millä hyvänsä. Mitä se sisältää? Sitä mä en tiedä, mutta julki tullessaan se voi romuttaa koko Koivurannan kampanjan ja uran. Mistä mun kannattaa aloittaa? Siinä on Saaran viimeisin tiedettävä sijainti. Hoida homma. Selvä. Sä kutsuit? Joo, hyvä kun tulit. Istu. Mulla on sulle tehtävä. Mitä nää on? Meidän mahdollisesti tulevalla presidentillä on suhteita hämäräpiireihin. Nämä paperit todistaa, että suurin osa Karita Koivurannan kampanjasta on maksettu rahoilla, jotka on tulleet huumebisneksestä. Ei voi olla totta. Sanopa muuta. Tämä henkilö on vahvasti epäilty huumeringin jäsen, mutta siitä ei saatu mitään todisteita. Sun tehtävä on seurata sitä ja yrittää saada kuvia, jotka todistaa sen yhteyden Koivurantaan. Tää on iso juttu. Tää voi vaikuttaa monen ihmisen elämään. Missä välissä sä oot saanut oman tunnon? Ei, kun mä ajattelin vaan... Joo, kyllä mä tiedän, ketä sä ajattelit, mutta kansan täytyy saada tietää totuus. Jos me ei tuoda totuutta ilmi, niin kuka sen tekee? Ei tää raskasäkki lopeta juonimista ja valehtelua, jos kaikki vaan kääntää katseen pois. Ees meidän on pidettävä tämän kansan puolta. Niin. Sun pitää jättää sun henkilökohtaiset tunteet pois ja tehdä sun työ. Tää on bisnestä. Ai niin kuin se Inka-juttu vai? Oliko sekin vaan bisnestä? Älä puhu mulle Inkasta. Ala mennä ja hoida sun homma. Selvä. Vanha kunnon Irina Avellan. Totuus on tuotava julki, vaikka kuinka moni jäisi sen jalkoihin. Totuus on julma, mutta se voittaa aina. Musta ei ainakaan tunnu voittajalta. Kuule, mä oon pahoillani siitä, mitä tapahtui, mutta mä en kadu sitä, mitä mä tein. Se oli oikein. Ootko aivan varma? Mitä mä sitten täällä?
kerkeä nopea syödä vähän sen. Mut sit on taas lähdettävä. Töissä on kauhea kiire. Meillä on iso juttu meneillään. Ai mikä juttu? Sä tiedät, mä en voi puhua mun työasioista. No niin kai. Sä oot nykyisin aina menossa. Sä et ole ikinä kotona. Otat sä kahvia? Joo. Ja niin, meillä on nyt toi iso juttu meneillään. Niin on aika paljon kiirettä, mutta sen jälkeen varmasti rauhoittuu. Okei. Muistathan sä, että Nikolla on sit lauantaina se koulunäytelmä. Ehdithän sä sinne? Joo, ehdin kyllä jo. No hyvä. Ai niin, mä unohdin sanoa. Mä kuulin taas ihan kuin joku olisi koputtanut tuolla ovella. Mutta ei siellä sit ollutkaan ketään. Ai taasko? Joo. No, ne on varmaan ne naapurilapset siellä valpelleillä. Niin kai. Ai niin, meillä on sit varmaan taas hiiriä. Voisit sä laittaa ne ansat sitten, kun sä kerkiit? Juu, kyllä mä kerkään. Kiitos. Tomi. Niin? Eikö ei mitään? Okei. Moi! Hei. Hei, mä asun tuossa alakerran kämpässä ja sinne on tullut tämmönen kirja, joka on varmaan osoitettu teille. Ei, täällä ei kyllä asu ketään tollasta. No voi harmi. Tiedätkö sä, kelle tää voisi olla? Ei oo kyllä mitään aavistusta. Mulla on vähän kiire nyt Oot sä lähdössä jonnekin? Joo, mut se ei kuulu sulle. Sori, mut mä en voi päästää sua lähtemään. Noniin, yritetään vielä kerran. Kelle sä annoit sen USB:n? Okei. Se menee tuolle Irina Avellanille. Irina Avellan? Se lehtimuija? Niin, mä tapasin tänään sen Nellin, sen työntekijän, niin se piti toimittaa se USB sille Irinalle. Jaa, vai reporttereita? Jaiks! No voit sä päästää mut nyt menee? Ai miten niin? Mitäs teet? Mä kerroin sulle kaiken. Sun pitää päästää mut menee. Missä vaiheessa me niin sovittiin? Bang! Sä oot ihan hullu! Niin mulle aina sanotaan. Mut niinhän me parhaat tyypit ollaan. People talk to me, but nothing ever hits. So people talk to me, and all the voices just burn home. I'm going in. This is the start of our romance. They used to shout my name, now they whisper it. I'm sleeping hard, and this is the red orange yellow flicker beat sparking up my heart. We lit the sky, the colors disappear. I never
can't talk to you or your friends. It's not only you. My heart jumps around when I'm alluded to. This will not do, 'cause I was raised up to be admired, to be noticed. But when you're withdrawn, it's the closest thing to a soak when all eyes are on you. This will not do. Leffasta elämä on joskus rankkaa. Mutta onneksi mulla on tommonen ystävä kuin sä. Mitä sä oot mennyt tekemään? Sä oot pilannut mun elämän. Ihan itse pilasit oman elämäsi. Mitä sä oikein ajattelit? Miten sä voit julkaista tommosta? Mä luulin, että sä oot mun ystävä. Hei kulta. Äiti, mitä sä täällä teet? Tässä on Laura Sinisalo Seurantalehdestä ja Jonna Aalto valokuvaaja. Tekevät juttua äiti-tytär-suhteesta. Menkää vaan sisälle. Joo, hei. Välillä paistaa, välillä sataa. Voitetaan Suomen kesää. Päivää. Perhejutut ovat hyvää julkisuutta. Käyttäydy kunnolla. Joo, mä ajattelin, että olisiko tää kohta hyvä. Täältä tulisi valoa ihan hyvin, mistä voisi ottaa niin kuin kuvia. Marika, otetaan kuvat ensin. Tule tänne. Vähän näin, tässä olisi hyvä paikka. Odota vähän aikaa vielä.
Meillä on aina ollut loistavat värit Marikan kanssa. Toisinaan kyllä tuntuu, että olen enemmän kaveri kuin äiti. Marika on aina ollut hieno tyttö. Hän on hyvin pärjännyt koulussa, työelämässä ja ihmissuhteissa. Ehkä on tullut äitiinsä. Meillä on paljon yhteistä Marikan kanssa. Käymme paljon kulttuuririennoissa, ooppera on meidän juttu, teattereissa, harrastamme liikuntaa, pyöräilemme aina kun kerkeää. Olisit kyllä voinut edes yrittää hymyillä. Sori, ettei huvita esittää tota sun näytelmää täydellisestä tyttärestä ja perheidyllistä. Ymmärrätkö sinä? Minulla on viimeinkin mahdollisuus päästä tämän maan presidentiksi. Tämä kampanja on minulle tärkeä ja myönteinen PR on osa sitä. Onko siinä mitään järkeä, jos ei se ole totta? Ja mikähän tässä sinun unelmaperheessäsi on totta? Anteeksi, mitä? Ulospäin vaan esität täydellistä äitiä ja vaimoa. Tietäisivätpä muut vaan, kuinka paljon pillereitä sinä popsit pysyäksesi järjissä. Olet vain niin onnekas, kun olet löytänyt niin hienon ja hyväsukuisen miehen, jonka rahoilla voit elää. Niin, mehän ei ollakaan niin erilaisia. Minä olen päässyt tähän asti elämässäni ihan itse. En ole tarvinnut isäsi enkä kenenkään muunkaan apua. Ilman isää sä et ois ikinä päässyt noihin piireihin. Ja sit sä erosit siitä heti, kun et enää tarvinnut sitä. Jos vaan koko kansa tietäisi, miten sä käytät ja manipuloit ihmisiä ja miten järkyttävän narsisti sä oot. Nyt hiljaa! Minun ei tarvitse kuunnella tuollaista. Moi! Mitä täällä tapahtuu? Mä näin just sun äidin ja se näytti todella vihaselta. Meillä oli taas riita. Ai sillä lailla. No en kyllä yhtään ihmettele. Mä en edes muista milloin viimeksi olisitte olleet samassa huoneessa, ilman että jompikumpi olisi lähtenyt ovet paiskoen ulos. Mä en oikeastaan edes muista milloin olisitte viimeksi olleet samassa huoneessa. Sitten on jotain lehtitoimittajia tänne tekemään juttua meidän ihanasta äiti-tytär-suhteesta. Mikä vitsi? Se ei ole ikinä ollut äiti mulle. Niin. Mä ymmärrän, että teille ei ole koskaan oikein mennyt hyvin yhteen, mutta hän on kumminkin sun äiti. Elämä olisi paljon helpompaa, jos et olisi vihaisia toiselle. Niin kai.
ei se mitään. Kiitos. Sori, mä aina kömmellä. Ei se mitään. Heippa. Emmi. Onks taas vaaleapaahtoista kahvia? Sori, mä unohin. Tummapaahtoinen kahvi, vähällä maidolla ja ei sokeria. Jos et muista, niin kirjoita ylös. Okei. Jos et ota mun kahviaddiktiota vakavasti, mun valitettavasti täytyy löytää uusi assistentti, joka ottaa. Ai oikeesti? Joo, mä en koskaan vitsaile kahvista. Halo? Hei Irina, tässä Karita Koivuranta. Rouva Koivuranta, mikä kunnia? Miten kampanja? Jos mä hypätään small talkin yli. Luulen, että tiedät, mitä asiani koskee. Ai tiedänkö? Teillä on jotain minulle kuuluvaa, jonka haluan takaisin. En taida tietää, mistä puhutte. Älä viitsi leikkiä. Mitä haluat? Mua kiinnostaa vaan totuus. Ja eikö kansa ansaitse tietää totuuden? Paljonko pitää tarjota? En mä tarvitse rahaa. Tää juttu itsessään on korvaamaton. 2, ehkä 3 kansijuttua. Koko kansakunta tulee villiintymään. Eikö me jotenkin voitais päästä yhteisymmärrykseen? Mulla ei riitä ymmärrystä ihmisille, jotka valehtelee ja manipuloi toisia omaksi hyödykseen. Sitähän sinäkin teet. Mä en koskaan valehtele. Meidän lehdessä kerrotaan vaan totuus. Kiitos soitosta. Mitä ihmettä sä täällä teet? Sä et vastaa puhelimeen. Me tarvii lisää nyt heti. Mä tiedän, että sulla on. Rauhoitu. Kyllä mut löytyy. Onko se varma, että toi on vielä ihan hallinnassa? Mulla ei ole mitään ongelmia.
Päivää. Hyvä, että törmättiin. Minun pitääkin puhua sun kanssa bisnesasioista. Selvä. Mistä on kyse? Kuten varmasti tiedät, Focusin myyntiluvut ovat olleet aika heikkoja viime aikoina. Mitä aiot tehdä asialle? Meillä on tuossa tosi iso juttu ensinumeroon, joka varmasti nostaa myyntiluvut taivaisiin. Näinköhän? Focusin suosio on laskenut reipasti Inka Uusivirran tapauksen jälkeen. Lukijat eivät välitä enää. Mä voin vannoa, että tässä on sen verran isosta jutusta kyse, että puhuttavaa riittää kyllä useamman numeron verran. Ja sitä paitsi meillä on lähteitä sisäpiiristä, jotka ei puhu muille lehdille. Toivotaan, että juttu on itsevarmuutesi arvoinen. Tiedäthän, että tässä on erityisesti sinun työpaikkasi uhan alla. Kaikella kunnioituksella mä oon tehnyt kaikkeni tämän lehden eteen. Kukaan ei tee yhtä paljon töitä kuin mä. Valitettavasti tällä alalla kova työ ei aina taka menestystä. Tiedäthän se sen, neiti Avellan. Suosittelen, että alat miettiä kunnon uudistuksia Focuselle, jos haluat pitää lehden toiminnassa. Muuten tästä ei tule mitään. Näkemin, neiti Avellan. Moi! Mitäs teet? Mä laitoin meidän kotiin kuntoon. Mä oon siivonnut koko päivän. Mitä varten? Onko meillä tulossa joku vai? Hei, mä aloin vaan siivoamaan ja sit mä muistin, että kaikki kuivainekaapit on laittamatta järjestykseen ja ai niin, sit mä muistin, että kaikki meidän vanhat valokuvat on laittamat vielä albumeihin. Ja sit mä löysin Linkon vanhoja koulutöitä ja lähdin ostaa kaupasta niihin kehyksiin. Sit mä löysin kaupasta tän. Eikö se ookin ihana? Joo, ohas se. Tää on ihan täydellinen tähän. Kato nyt, se on aivan täydellinen. Ai niin, ja niistä hiiriansoista ei tarvitse enää huolehtia. Mä laitoin ne jo. Okei. Sä oot ollut tosi ahkera tänään. Mistä toi energia? On vaan välillä semmosia päiviä. Onhan sullakin. Nyt se kakku on valmis. Kakku? Mitä varten se on? Mä ajattelin tehdä kakun äidille rauhan eleenä. Niin kuin sä sanot, elämä on paljon helpompaa ilman riitelyä. Niin. Niinhän taisi sanoa.
Ai niin, mun piti pestä vielä ne yläkerran ikkunat. Halo? Miten työ edistyy? Hyvin. Mä sain Nellin avainkortin ja nyt mä pääsen näkemään, mitä todisteita Irinalla on. Hyvä. Sulla on vielä yksi tehtävä. Mä lähetän sulle tiedot siitä tyypistä, joka voi auttaa sua. Tapaat sen huomenna. Lisätiedot viestissä. Selvä. Laita Tomille viestiä, että mä tarviin sitä. Okei, ja tuo mulle kahvia. Joo. Ja hei, etin mun avaimet. Okei. Onks paineita? Mulla ei ole nyt aikaa sulle. Jos oot ongelmissa, niin etsi joku ystävä, jonka elämänsä voit tuhota. Niinhän sä teit viimeksikin. Sä tuhosit ihan itse oman elämäsi, kun sotkeuduit huumeisiin. Sä et pystynyt näkemään, miten pohjalla sä olit, että mä näytin sulle. Sun ei ole ikinä tehnyt mikään muu kuin shokkihoito. Vai halusit auttaa? Please. Sä et ajatellut muita kuin ittees. Sä olit liian kiireinen omien ongelmies kanssa ja käytit mua niiden ratkaisemiseen. Toi ei ole totta. On se. Vaikka et sä haluakaan sitä nähdä. Sä oot kuin hirmumyrsky, joka jättää jälkeensä tuhon ja jatkaa sitten matkaansa. Sua ei kiinnosta, miten muiden käy. Siksi sä oot aina yksin. Ja vaikka et sä sitä itsellesi pysty myöntääkään, sä oot yksinäinen. Tässä on tää sun kahvis. Joo, ne avaimet löytyi kokoushuoneen lattialta. Irina, sun on pakko nähdä tää. Löytäjä oli Koivurannan assistentti. Poliisi epäilee henkirikosta, mutta ei tässä vaiheessa paljasta enempää ennen tutkinnan edistymistä. Huippukannatuksen saanut poliitikko Karita Koivuranta on kuollut. 47-vuotias Koivuranta löydettiin aiemmin tänään asunnostaan kuolleena. Marika! Löytäjä oli Koivurannan Marika! assistentti. Marika! Poliisi epäilee henkirikosta, mutta ei tässä vaiheessa paljasta enempää ennen tutkinnan edistymistä. Karita Koivuranta on kuollut. 47-vuotias Koivuranta löydettiin aiemmin tänään asunnosta. Alkuperäisen suunnitelman mukaan. Löytäjä oli Koivurannan assistentti. Selvä. Koivuranta on lyhyen, mutta menestyksekkään poliitikon uransa aikana kerännyt itselleen uskollisen kannatusjoukon. Suomen entisen pääministerin edesmenneen Jouko Koivurannan kanssa naimisissa ollut poliitikko oli kampanjansa aikana lähes varmistanut paikkansa Suomen seuraavana presidenttinä. Tavallisen kansan puolesta puhujana esiintynyt Koivuranta oli suosittu kaiken ikäisten äänestäjien keskuudessa. Tästä tuli just suurempi juttu, kun mä uskalsin unelmoidakaan. Vaalipiirit kattavan kiertueen Tampereen. Mun äiti mä tulin. Niku. Mä menin myös pelaamaan. Okei.
Sitten kun oikea aika. Kyllähän sä muistat, miten raskaasti se otti sen silloin, kun mun isä kuoli. Se on tärkeää myös Nikon oppia, että kuolema on osa elämää. Ai. Irina. Hyvä, että sä oot täällä. Mitä on tapahtunut? Mun avainkortti on varastettu. Miten niin varastettu? En mä ainakaan löydä sitä mistään. Mä pääsin äskenkin jokukaan samalla ovenavauksella sisään. Joku on kanssa käynyt mun toimistossa. Kaikki Koivurannan tapaukseen liittyvät paperit ja todisteet on poissa. Mitä? Se oli varmasti joku, joka oli Koivurannan asialla. Se tietää, että meillä on todisteita siitä. Musta tuntuu, että joku meidän väestä on Koivurannan puolella. Tuleeko sulle mieleen ketään täällä, jolla voisi olla jotain sua vastaan? Musta tuntuu, että kaikki tässä toimistossa olisi vaan tyytyväisiä, jos joku iskisi tikari mun sydämeen. Se voi olla ihan kuka vaan, siinä nyt ei ole mitään uutta. Mut onhan Tomilla sentään kopiot. Joo. Laita Tomille viestiä, että tulee heti tänne ja ottaa kuvat mun kanssa. Joo, mut mitä sä aiot tehdä asialle? Mulla ei ole nyt aikaa huolehtia tästä. Tää Koivurannan juttu on tärkeämpi. Meidän on pakko selvittää se ensimmäisenä. Okei, mä menen soittaa. Joo.
Nää on sun kirjoittamia, eikö ookin? Anteeksi, kuinka? Sä tiedät aina kaikkien asiat. Kyllä mä tiedän, miten sä aina muakin kyttäät. Rauhoitu nyt, rakas lapsi. Mitä sä oikein tarkoitat? Tiedän salaisuutesi. Tein sen vuoksesi. Mitä sä oikein yrität? Minä en mistään kirjeestä tiedä mitään. Jos kyse on sinun epätasapainoisuudestasi ja ties mistä lääkeongelmistasi, niin ne eivät kyllä mikään salaisuus ole. Vaikka varmaan luuletkin, ettei kukaan ole huomannut. Tule ottamaan kahvia. Keitin juuri pannullisen. Moro. Miten paha tää? No niillä on selkeästi todisteita, jotka yhdistää sut Koivurantaan. Et jos se jää kiinni, niin säkin jäät. Mut mä pöllin nämä todisteet niiden toimistolta. Täytyy vaan löytää se tyyppi, joka on ottanut nämä kuvat. Onks sulla mitään käsitystä, kuka se voisi olla? En osaa sanoa. Luuletko, että poliisit tietää? Sä et ois siinä, jos ne tietäis. Tällä lehdellä on mennä paremmat painokoidat kuin tämän maan poliisilla. Ja niitä kiinnostaa vaan myynti. Ei ne paljasta mitään, jos ei voi paljastaa sitä lehdessä. Totta. Mitä sä aiot tehdä seuraavaksi? Mulla on johtolanka. Täällä on pakko olla jossain joku viite siitä, kuka sen teki. No, jos poliisitkaan ei löytää mitään, niin miten sä luulet löytäisi jotain? Olemalla fiksumpi ja parempi tietysti. Irina, tää tuli meidän lähteeltä poliisilaitokselta. Mikä tää on? Ruumiinavausraportti. Ilmeisesti Koivuranta myrkytettiin. Myrkytettiin miten? Se lukee siellä. Vau. Näytä mulle sitä. Mitä nyt? Ei mitään. Aika hurja juttu vaan. Muisti just, pitää käydä kotona. Tuu heti takas. Okei. Tuu sit nopeesti. Halo? Oot sä kotona? Mitä sinä sulla jotain? Mä oon vielä naapurissa kahvilla. Mä menen kohta kotiin vähän vielä. Okei. Sä oot myöhässä. Hoidetaan tää vaan pois alta. Mä sain kopioitua Irina avaimen. Kit. Mua kiinnostaa. Miksi sä haluat pettää sun pomon? Olosuhteiden pakosta. Mä tarviin rahaa äidin sairaalakuluihin ja vaikka mä olisin puoli vuotta töissä, niin mä en sais puoliakaan tosta rahasummasta. Tiedätkö mitä sä oot tekemässä? Mä en halua tietää yksityiskohtia. Mä tein vaan niinku pyydettiin. Selvä. Vielä yksi kysymys. Kuka nämä kuvat on ottanut? Tomi Laine, meidän paras valokuvaaja. Se saa kuvat mistä tahansa. Okei. Voinko mä mennä? No mene.
Marika! Tomi. Mitäs teet? Oot sä kunnossa? Joo. Onks jokin vikana? Saatiin lisätietoa siitä, mitä sun äidille tapahtui. No. Se myrkytettiin. Myrkytettiin? Kuka se voi olla? Marika. Se huoneesta löytyi kakku. Ja siinä oli rotanmyrkkyä. Olit sinä. Eikö niin? Ei oo totta. Odota, sä et ymmärrä. Jotain outoa on tapahtumassa mulle. No niin on. Mä en edes tunne sua enää. Mitä sä oikein ajattelit? Kyllä sä tiedät, miten kauhea se on. Jotain vaan napsahti mun pään sisällä. Ei sitä kukaan kaipaa. Sä oot ihan sekaisin. Sä oot aina kertonut, kuinka kauhea sun äiti on. Ja millainen hirviö hän on naamionsa alla. Mutta arvaa mitä? Sä oot pahempi kuin sun äiti.
Ulos mun talosta. Rauha, mä olin just lähdössä. Mitä sä teet täällä? Bisneksiä. Mulla on lapsi nukkumassa yläkerrassa. Yksikin liikahus, niin mä isken. Meinaat sä puukottaa mut, kun se lapsi nukkuu yläkerrassa? En. Mä puukotan sut, jos sä herätät sen. Äiti. Ai hei kulta, heräsit sä? Äitin kaveri on vähän käymässä. Tässä on mun poika, Niko. Ei. Kulta pieni. Meillä on vähän aikuisten asioita tässä nyt. Mene ylös sun huoneeseen ja älä tuu alas ennen kuin mä annan luvan, okei? Niin, mut kun... Niko? Mä en aio tappaa sua, kun se lapsi on yläkerrassa. Sulla kävi tuuri. Tomi! Tomi! Walking out into the dark, cutting out a different path, led by a beating heart. All the people of the town cast their eyes right to the ground in matters of the heart. The night was all you had. You ran into the night from all you had. Found yourself a path upon the ground. You ran into the night, you can't be found. This is your heart. Can you feel it? Feel it? Hearts through your veins. Can you feel it? Can you feel it? Oh, oh, Moro. Mä odotinkin, että joku tulee. Sä oot
Koivurannan porukan lähettämät kookki. Bingo. Sulla tuntuu olevan paljon vihollisia. Siinä nyt ei ole mitään uutta. Kova ala. Ei se mitään. Niin on tääkin. Irina, nää voi olla vaarallisia. Tiedätkö, multa aina kysytään miltä tuntuu tappaa ja nautiks mä siitä. Mutta ei se oikeastaan tunnu miltään. Ei, se on tää mistä mä nautin. Toiminta, jännitys, yllätykset. Se hetki kun joku on täysin mun armoilla. Melkein mä toivon ettei tää loppuisi ollenkaan. Mut mun täytyy hoitaa tää työ loppuun. Voi harmi. Meistä olisi voinut tulla vaikka kavereita. On meissä niin paljon samaa. No yhtään niin kuin sä. Sä oot rikollinen. Me molemmat tehdään vaan velvollisuutemme. Ero on siinä, että sä teet sen laillisuuden rajoissa ja kuvittelet, että et ole tehnyt mitään väärää. Ei mitään henkilökohtaista. Mä en oo ikinä ollut näin elossa. Teillä ei enää mitään hätää. Kaikki on kunnossa. Niin. Ei oo enää mitään hätää. Sing me to sleep, sing me to sleep. I'm tired and I want to go to bed. Sing me to sleep, sing me to sleep. And then leave me alone. Don't try to wake me in the morning, 'cause I will be gone. Sä oot pilannut mun elämän. Don't feel bad for me. I want you to know. Deep in the cell of my heart, I will feel so glad to go. Sing me to sleep, sing me to sleep. I don't want to wake up
lives forever, and so does war. It's survival of the fittest, rich against the poor. At the end of the day, it's a human trait hidden deep down inside of our DNA.